Häpönis käpönis. Onko se kamera suorassa vai pian vinossa, jompi kumpi? Tuota se minun marjapurkki homma, Robert Sperri, ja se mä ihan perseelleen se, mitä minä yritin sitä kertoa. Että sotkin sen sopimuksen siihen edelliseen sopimukseen. Siinähän ei ole nyt mitään yhteistä. Minä lunttoon tiellä nimittäin. Tiellä lukko koodillani, eli sillä pajamieskoodilla. Osoitteesta robertsperrie.com. Kestotilaukseen sixpackin veloituksetta mukaan. Ja sitten kertotilaukseen silleesti, että ostan 4 tai enemmän, niin saat ensimmäiseen tilaukseen sixpackin veloituksetta mukaan. Edelleen tämä kuulostaa äärimmäisen epäselvältä. Ei ole onneksi minun suunnittelema juttu, mutta teillä on sitten suomeksi kirjoitettuna tämä. Koitan avata tähän alennusta. Kun käyttäjä kirjaa koodin pajamies verkkokauppaan, rekisteröityy hän samalla sinun asiakkaaksi. Jos hän tekee kertatilauksen, ensimmäiseen tilaukseen saa edun, osta 4, maksa 3. Jos hän tekee kestotilauksen, ensimmäiseen tilaukseen hän saa ilmaisen sixpackin tilausmäärästä riippumatta. Lisäksi kestotilauksiin saa joka 4. tilauksen veloituksettoman sixpackin. Ei kaljasta ole puhe, vaan sixpackia niistä marjapurkista. Sille. Ja se, että vaikka ei niin kuin luo tiliä sinne tavallaan, mutta kun sinä ostat, jos ostat, niin se tulloo tavallaan silleen tiliä. Että se, niin kuin teillä on lukko, että rekisteröityy asiakkaaksi. Että sitten jatkossakin ostetuista, niin mulle tullaan provisiota niistä. Aina kun ostattaa. Sillä pajamieskoodilla. Niistä ei tarvitse kirjoittaa joka kerta erikseen, kun se tunnistaa sen, että oot ennen niitä tehnyt sen tempo. Näin minä ymmärsin sen. Joo. Mutta siis se, kun eilen moni sanoo, että kommentoi, että kun ei toiminut se, niin se ei toiminut siksi, koska oli niin pieni ostosmäärä, että jos ostaa 4, niin silloin tulloo se alennus maksaa 3. Tämä on ihan liian monimutkaista. Nämä on ihan ymmälläni tästä hommasta, mutta minä paan sinne videoon sekkaan tuon tekstin ja tuon kuvaan, mikä oli siinä. Se on vähintäänkin insinööri ollut joku, joka on suunnitellut tuon mainoskampanjan ynnä muun yhteistyöjutun. Tänään jo luulin, että se on palo pian valmiiksi, mutta ei. Vielä mennään huominen ihan täydelleen. Siinä on yhtä sun toista ja sylinterit on laittanut. Mutta kuitenkin niin. Ja putkeen onnistuin tekemään neliskanttista putkeeni. Vitosen pellistä. Tuommoinen on hyvä, niin kuin helpoin on minusta tehdä tuommoinen, että siinä on 2 samanlaista uuta symmetrisesti, mutta ne pitää särmätä silleen niin kuin vaijouksen, että ei se on mennä oikeastaan just 90, koska sitten kun tuosta pinnalta rätkii hitsata kiinni, niin se vääntyy vähän sisään. Eli sen verran jättää niin kuin vaijouksen kantin, että niin kuin silmällä erottaa, että joo, ei mennyt tarpeeksi, niin se on ihan hyvä silloin. Ja jos se hitsatessa ei mä oikein tarpeeksi, niin sitten pystyy prässillä kuitenkin niin painelemalla puristelemaan, jos haluaa. Mutta jos mennään liikoo, niin sitäpä ei vietäkään takaisin niin päin. Niin vaan. Silleen hyvä. Joo. Osapäivästä mennä harakoille, kun oli ihan pakko, ne levyt oli tuolla nipussa, niin oli ihan pakko nyt ne panna hyllyyn ja samalla lonia tuolta hyllystä nuo, tai varastosta nuo joutavat räkäilet poikki. Mutta nyt vähän on siellä. Ja paljonhan tuonne tilloa tulikin, että tämä osasto oikeastaan melkein tyhjäksi lähti, että siinä nyt ne uudet levyt onkin. Tuo pellihinta oli ihan pikkusen laskenut. Iloinen yllätys.
Kun minä en nyt tilaa tässä edes hintoa kysynytkään, mutta laskusta katoin, että kappasko oli vähän puhunut hintaa. Toivottavasti se jatkaisi sitä laskua eikä ja välillä nousisi, niin on 2 vuotta jo noussut koko ajan. Ja tänään tuli muutakin raatoa, 4 putkea ja pyörätä putkea tuohon ruuviakseliksi ja siilon runkoon tuli putkeen. Huomisen tätä väkerran, niin väittäisin kyllä, että on valmis huomenna, mutta voi vielä jäädä vähän vaijaksi. Tämä on niinku 6 päivää ilmeisestikin näillä näkymin. Mutta ei nyt ole sille, on minä tehnyt muutakin välissä, mutta pääsääntöisesti tätä on tehnyt. Siinä on vaan niin monta nyt, kaikkea osaa on niin monta, että hirveätä sovittamista on ollut välillä. Mitoittamista ja vähän miettimistä. Joo. Äsken lannailin, käydäänpäs kahtomassa ulkoa. Tänään mutta oli oikein, on se jännä tuo liikunta, miten hyvä se tekkö. Ja marjapurkit myös tietysti, mutta oli ihan kunnon punttitreeni tuossa rekkamiehen kanssa. Niin. Miten paljon tuli virtoa siitä, niin tuntuu, että vaikka mitään pitänyt tehdä helkkaritissa. Niin lannailin tässä pihoa. On vähän töhryksen näköinen, kun aika rajulla käällä myllerisin, kun sillä ensimmäisellä videolla silloin, melkein 2 vuotta sitten, niin kun minä kysyin, että mikä se on se värkki siellä tien varressa, niin se oli tässä. Niin tämä värkkihan oli nyt semmoinen, että näitä reunoja ajetaan. Minä taisin kyllä jollain videolla jo paljastua se. Mutta ei tämä oikein hyvä ole. Mutta kyllä se möyhentää tuota niin kuin muokkoa sille. Mutta ei ole vaan yli tulla ja se meinaa mennä tukkoon pikkusen, että yllättävän paljon huonommin toimii, mitä minä kuvittelin. Mullahan on tuohon lanaa, mikä tuolla on, niin siihen on jo tehty semmoinen vastaava lisävärkki. No sekään ei ole täydellinen, mutta minä, nyt on mulla yksi uusi idea, että semmoinen rulla. Semmoinen, niin kuin, missä on paljon kiekkoja, hammastettuja kiekkoja, joka on vähän vinossa, niin kuin lautasäkkessä on. Niin semmoinen vaikka 1,5 metrin levyinen kakkara, joka kiinnitettäisiin tuohon runkoon tuonne etunurkalle, että se hyvin näkyy sillä oikeassa etunurkassa. Silloin näitä reunoja saisi ajella. Että se olisi tärkeää, että se muokkois, mutta se ei niinku siirtäisi tuota tavaroa minnekään. Tietysti se pikkusen poispäin, että ei mä ainakaan nurmikolle, mutta ikuinen haaste on mulle tämä juttu. Tuossakin minä myllärisin tuollaisen muokkoon, mutta kyllä se vaan tursuu vähän tuo hiekka yli tuosta. Joo. Nuo ajeli heinikotti tuolta. Niin, huomenna perjantai, huomisen mä kerran tehdä tuota. Hurjana tota. Minä olen 5:00 herännyt joka aamu. Puoli 6:00 ollut töissä viimeistään. Ja on niin 2:00 asti on tehnyt. Eilen taisi mennä vähän aika reilusti ylikin. Tuota. Niin. Sitten kyllä varmaan mökille polkastaan sitten viikonlopuksi. Näin se on. Semmoinen tiedote oli.